påskträffen 2024 här i Rådhusparken. Roligt att se att ni är så här många. Fast det är kallt och det regnade igår. Men vad gör det? Vi har en fin tradition här. I år så kom vi stora påsktrollar med så här käpphästar hit. Vi har inga vanliga kvastar. Ni får också en chans att åka käpphäst sen. Vi har hinderbana här i parken. De här hästarna heter Polle och Brunte. Tervetuloa pääsiäistrullitreffeille 2024. Ja kiva, että teitä on täällä näin paljon. Mä näen, että täällä on isompiakin trullimielisiä ja kauniita trulleja. Ja me 2 isoa trullia täällä ja tosi leveitä trullia. Meillä on hienot keppihevoset. Ja me ajateltiin, että tänä vuonna me uskallettiin tulla keppihevosilla, kun meillä on aina ollut ne noitakepit, missä on ollut se musta kissakin mukana. Mutta nyt sitten meidän heppojen nimit, mulla on Polle ja Helenalla on Brunte. Ni ser så jättefärggranna och glada ut, det är roligt. Vi har också en påskhare här med oss, Pompis. Och ni ska snart få ha lite rörelseskoj med Pompis här. No niin, ja täällä kun mä kurkistelen, niin on kyllä tosi värikkäitä, kauniita trulleja. Men nu ska vi få lite värme i oss allihopa. Nu, Pompis, varsågod. Pomppis, nyt lähdetään pomppimaan. No niin, kiitos, tack så mycket. No niin, hej. Okei. Hej allihopa, tervehdys kaikille. Hyvää pääsiäistä, glad påsk. Minun nimeni on Pomppis, pääsiäispuku, ja heter Pomppis påskhare. Ja minulla on myös ystäviä mukana täällä tänään. Och jag har också kompisar med mig. Okej, och här är Poppis, lilla häxan, Puppin och lilla kanin. Ska säga hej. Okei, det var ganska kallt idag. Oli vähän kylmä täällä tänään, että ihan hyvä, että jumpataan vähän yhdessä. Vi ska lite jumpa, ha lite uppvärmning. Men jag tänkte först berätta att vi hörde att Kristinestad ordnar ett påskevenemang och vi tänkte att vi måste också komma med. Me kuulimme, että Kristiinankaupunki järjestää tämmöisen pääsiäistapahtuman. Me ajattelimme, että meidän on pakko päästä mukaan tänä vuonna. Ja ette tiedä, me tullaan todella kaukaa ja tosi semmoisesta jännittävästä paikasta. Vi kommer riktigt långt bort ifrån, från en riktigt spännande plats. Ska jag berätta? Yes. Vi kommer från, me tulemme Pyhävuorelta Bötonbergen. Men no, jag tänkte att berätta våran resan. Ajattelin kertoa tästä meidän matkastamme tänne. Ja me tehdään nyt niin, että me näytetään liikkeitä ja mitä kaikkea tehtiin tällä meidän matkalla tänne. Vi visar lite olika rörelser och allt vad vi gjorde under våran resan hit till Kristinestad. Men först, musik maestro. Okei. På morgonen vi vaknade och jöspade. Aamulla heräsimme ja haukottelimme. Oj, vi sträckte ut våra armarna. Ja, upprepa bara, toistakaa vaan mukana. Just så det. Och sen vi också sträckte ut våra ben. Just så det, uppåt. Ylöspäin, ojennetaan jalkoja. Hyvä. Ja hei, tietenkin pitää vähän pyöritellä käsiä. Vi måste också rotera armarna. Stora armarna. Isot kädet. Hyvä. Bra.
harjoitellaan myös monkkia. Suunnaryydessä isoja liikkeitä. Tehdään myös toiseen suuntaan. Andra-håll. Hyvä. Sen jälkeen piti pestä hampaat. Sen vi måste borsta tänder. Vi borstar. Harjataan hampaita. Mut se on vähän tylsää. Teette tråkigt. Niin pumpataan samalla jalkoja. Niin måste pumpa lite fötterna. Onneksi mulla on vain 2 hammasta. Ihan bara 2 tänder. Så det. Oltiin valmiita ja sen jälkeen tehdään puuroa. Sen vi börjar koka morgongröt. Vi har riktigt stor kastrull. Meillä on iso kattila. Ja hei, toiseen suuntaan myös. Andra-håll. Iso kattila. Hyvä. Det finns också några hoppor. On vähän näitä hyppyreitä myös tässä mäessä, niin voidaan vähän niitä hyppiä. Hopp! Yes! Ja hopp! Vielä yksi. Hopp! Hyvä! Tultiin alas. Snabbt ner. No, jatketaan matkaa. Mennään syvässä lumessa. Vi går i djup snö. Pitää nostaa polvia ylös. Hetkonen, täällähän on maassa pääsiäismunia. Det finns påskägg här på marken, här inne i skogen. Vi måste plocka dem med. Kerätään pääsiäismunia mukaan. Eli otetaan sieltä maasta. Mietitään, siellä olisi paljon pääsiäismunia, mitä pitää kerätä mukaan. Joo. Otetaan almeen ja otetaan kaikki mukaan, mitä löydetään. Hyvä. No niin. Hei, sitten jatketaan vielä matkaa. Sen fortsätter hela tiden. Tanssitaan. Voidaan mennä vähän ympäri. Kauko runt. No niin. Seuraavaksi meidän edessä on tie. Vi har en stor väg här framför oss. Ja otetaan sieltä potkukelkat. Jatketaan matkaa niillä. Vi tar sparkkälke och fortsätter med dem. Så börjar sparka. Lähdetään potkimaan. Pitkät potkut. Huimia vauhtia. Vilken vaan. Hei, kauta toisella. Och sen vi skuttade hit till Århusbacken. Sitten me hyppelimme tänne Raatihuoneen puistoon. Ja pääsimme tänne perille. Laitamme myös vähän tanssiksi. Vi dansar lite. Yes! Oi, det är roligt att vara här idag. Todella hauskaa olla täällä tänään. Ja oikein hauskaa pääsiäistä kaikille. Glad påsk! Tack så mycket! Kiitos! Oj, tusen tack Pomppis och alla småsöta kaniner. Nu har vi fått upp värmen. Ja. Och som ni märkt så smet min häst Brunte iväg och gav påskpussar åt er, men det gör väl ingenting. No niin, ja kiitos Pomppikselle, ja oli aivan ihania 5 tanssia pupuakin meidän mukana, niin isot kiitokset teille kauniista jumpasta, mitä me saatiin kaikki täällä jumpata. Ja nyt sitten, olisiko meillä Helena tanssia? Ja, tulee lisää. Mera dans. Kerronko se, ketä ne on? Kerrotaanko me? Kerro. Nu ska vi få se på vacker dans igen. Våra jätteduktiga Lappjärds gymnastikförening, LGF, som uppträder, gruppen Astoria uppträder. Ja Lappjärvi on tosi valovoimainen paikka. Siellä on Suomen kuuluisimpia tanssijoita. Ja nyt meille tulee lavalle tänne Raatihuoneen puistoon LGF:n tanssijat. Ja ryhmän nimi on Astoria. Ja nyt nautitaan!
listening. Here to make it a public record. Stick it in the microwave. 1, 2, 3. It's hurting a stickle and popcorn. Oj, tusen tack Astoria, vilken jättefin dans vi fick se. Mutta ohjelma jatkaa. Tanssia, liikettä tulee lisää. Ja Pomppis, oletko valmiina? Alla med, både stora och små troll nu. Eli nyt saa isotkin tanssia pienten kanssa ja me lähdemme, oliks oikein, tipputanssi? Joo, tipputanssi. Tipputanssin tahtiin kaikki lähtee mukaan.
tusen tack Pomppis med små vänner. Pomppikselle ja Pomppiksen pupuystäville tosi iso kiitos ja koko yleisölle, joka täällä Raatihuoneen puistossa on, niin kiitos tiputanssista. Om vi just hade Tipotanssi som var vårt gemensamma mest väntade nummer, så nu har vi det allra mest efterlängtade kvar. Vi tar långdans och så tar vi fotografering här uppe på Rådhustrappan, och sen så får alla små påsktrollen en liten överraskning. Och Pomppis leder i år den här dansen, så vi tar tag i och följer med där. Eli tänä päivänä lähdetään vielä tanssimaan se, mikä meidän perinnekin on olla. Me tehdään se pitkä tanssi. Ja Pomppis on meidän ensimmäinen iso puku, joka ohjaa meitä. Ja lähdetäänpä kaikki siihen pitkään pääsiäistrulli tapahtuvaan tanssiin. Tervetuloa mukaan!